Moi! Täällä Karla Nieminen, jäänmurtajista, ihmissuhdetaitokouluttaja ja Anu Kiiveri, huikea hyvinvointikirjailija, freelance-toimittaja ja yrittäjä. Ja molemmilla on nyt pitkäaikainen unelma täyttynyt, kirjat tullut ulos. Elikkä mulla Olet hyvä tyyppi, opas sujuviin ihmissuhteisiin. Tästä löytyy tosi käytännöllisesti, viihdyttävästi, suht kevyt lukukokemus. Niin tästä löytyy tosi käytännölliset vinkit, miten kehittää omaa itsevarmuutta, minkälaisilla harjoituksilla tottuu keskusteluavauksiin ja ihan konkreettiset lauseetkin, että miten esimerkiksi jossain keskustelutilanteissa ja tutustumisessa voi toimia. Ja Anu voi vaikka oman kirjansa näyttää tosta. Eli mulla on tällainen Anu Kiiveri, kaunis, terve ja hyvinvoiva, ilmestynyt tämän vuoden tammikuussa. Tämä on sellainen kokonaisvaltainen hyvinvointikirja, eli tässä on kaikki niin kuin mulle tärkeät kulmakivet esiteltynä. Ja mä voisin sanoa, että toi ravinto on melkein se ykkönen, ja siitä onkin eniten tässä. Mutta sitten lisäksi tässä on niin kuin liikunnasta aika paljon hyviä vinkkejä, täällä on jotain jumppaohjeita, mutta sitten ihan vaan niin kuin liikuntaa, miten pääsee mukaan noihin liikuntaharrastuksiin. Sitten tässä on lisäksi niin kuin sisäisestä kauneudesta ja ulkoisesta kauneudesta, mutta erityisesti sisäisestä, eli just uni, stressin hallinta ja näihin liittyviä asioita, eli kuinka niitä voi sitten ylläpitää. Eli tästä löytyy kaikki kulmakivet, millä mä oon itse pitänyt itteni kunnossa kaikki nämä vuodet. Eli aika monipuolinen opus kyllä. 2007 alussa molempien kirjat tuli ja monipuolisesti itsensä kehittämiseen vähän erilaisia teemoja. Kyllä. Mä luulen, että me sivutaan itse asiassa aika paljonkin samoja aiheita. Kyllä, ja todellakin aina kun munkin kursseille tai luennoille tulee ihmisiä, niin hirveästi mä korostan sitä, että ne tausta pitää kuitenkin olla kunnossa. Eli jossa ei ole vaikka ne elämäntavat niin kuin millään lailla sellaisessa fiksussa kondiksessa, niin onhan se tosi vaikea olla onnellinen ihmissuhteessa. Kyllä, myös. Kyllä, eikun se on mun mielestä kokonaisvaltainen juttu. Siitä mä aina itsekin puhun. Tosiaan puhutaan hyvinvoinnista, terveydessä ja ihmissuhteessa, jotka aika paljon linkittyy toisiinsa. No entäs sitten, sä oot pitkään ollut personal trainerinä ja yrittäjänä erilaisten hyvinvointiasioiden parissa ja nyt sitten myös ravintoneuvojana, niin mistä lähtee liikkeelle tai mikä näistä ehkä vaikuttaa eniten, jos olisi pakko valita? Jos olisi pakko valita, niin mun mielestä ravinto. Ravinto on se numero yksi. Ja siitä mullakin on kirjassa kaikkein eniten. Eli se ravinto, mutta ei tarvitse kaikkea muuttaa kerralla. Eli sä voit lähteä pienistä jutuista, että vaikka siitä aamupalasta. Ja siitä aamupalankin voi palastella, että siitä joku pieni osa, että jos sä oot aikaisemmin syönyt pari leipää, niin otatkin jotain muuta siihen tilalle. Et esimerkiksi smoothien tai jonkun mehun tai muun. Että lähtee pikkuhiljaa palastelemaan. Että ehdottomasti ravinto on se ykkönen. Mutta edelleenkin mä korostan sitä, että ihan kaikkea kannattaa kerralla yrittää, koska se, että siinä sit saattaa tulla helposti se muutos vastarinta, että en mä nyt halukkaan. Sitten vedetään liian tiukalle myöskin se ruokavalio, saatetaan vetää, jolloin tulee sit se, että nyt sit alkaa hirveästi tekemään niitä herkkuja mieli. Et niinku, et mä sanoisin, niinku, että mentäisiin takaisin siihen perusjuttuihin ja siihen ruoan valmistukseen itse puhtaista hyvistä raaka-aineista. Joo, ja toi on hyvä esimerkki, toi, mitä näkee just kun ihmiset niin kun ajattelee, että nyt mä syön terveellisesti, mä syön vaikka salaattia. Joo. Ja sitten syö sitä salaattia saman määrän, mitä söisi jotain epäterveellistä. Joo. Niin siinähän ei ole riittävästi energiaa millään lailla, vaan sitä salaattia pitää olla niin kun sellainen niin, kasa. On ilman muuta, että just se, että tuo alisyöminenhän on aikamoinen ongelma miehillä sekä miehillä. Että syödään liian vähän siihen kulutukseen nähden. Se kuulostaa hullulta, mutta se aterioiden skippaaminen on ihan vihoviimeinen juttu. Et aina kannattaa syödä, vaikka on nälkä, niin jotain pientä. Pitää koko ajan sen aineenvaihdunnan tavallaan käynnissä. Mutta se on tosi monella, että syödään liian vähän. Sitten se jämähtää se aineenvaihdunta ja ihmetellään, kun ei yhtään niin painotipuja. Ja tekee mieli herkkuja. Nimenomaan, ja tekee mieli herkkuja. Uskon, että moni yhtyy siihen, että se vaikutus on ihan järjetön. Ja vaikka kuinka liikkuisi hyvin, niin ei se kuitenkaan se pirteä olo pysy, jos se ruokavalio ei ole kunnossa. Ei. Ja sitten toisaalta myöskin mä seuraavaksi painottaisin sitä lepoa ja sitä stressinhallintaa. Et se on kyllä myös yksi sellainen juttu, että jos on väsynyt ja muuta, niin sitä helposti sit taas sortuu syömään kaikenlaista ja muuta. Et ne on ehkä ne ykkösjutut. Kyllä. Ja itsellä uni on ehkä se kaikista pahin tapa. Et mä oon aika hyvin liikun ja aika hyvin syön suht terveellisesti, kyllä. Mutta uni on kyllä se, että siitä tulee helposti nipistettyä, mutta sitten pidemmän päälle
mä en tiedä kuinka sekaisin mä aina välillä on saanut jonkun oman hormonitoiminta, niin kun on dipistänyt vähän liikaa siitä unesta, niin joo, se ei kyllä ole varmasti hyvä. Se on monella ihmisellä, niin ne ei välttämättä tajuu sitä, että jos sä koko ajan otat univelkaa, niin siinä menee tosi kauan ennen kuin sä saat sen balanssiin takaisin. Että se ei riitä välttämättä, että seuraavan yön nukkuu pitkään. Että et se on itse asiassa aika pitkä prosessi, että et se univelkaa ei kannattaisi kerryttää hirveästi. Että eikä sitä voi kerralla nukkua pois valitettavasti. Ei voi. Ja sitten kannattaa ottaa sanoa ohjenuora, että nukkuminen on kuin laittaisi rahapankkiin. Se on aika hyvin sanottu. Varmasti näin. Mikä sitten urheilussa, liikunnassa, mikä on se perusta tavallaan, mistä kannattaisi siinä lähteä liikkeelle? Mulla on siihen kaksi kulmakiveä. Ensimmäinen on ehkä se, että sä teet sitä, mistä tykkäät. Että sä urheilet tai liikut sillä lailla, kun se sulle sopii. Tai mikä sulle on niin kuin miellyttävää. Että se, että jos sä hampaat irves, lähdetään johonkin harrastukseen, mistä sä tykkää, vaikka kuntosalille. Mm. Niin taas pidemmällä tähtäimellä, niin jossain vaiheessa luultavasti lopetat sen, ja se saattaa jopa kääntyä negatiiviseksi. Että se on ehdoton, ja sitten toinen on niin kuin monipuolisuus. Eli mahdollisimman monipuolisesti, että kokeilee uusia lajeja ja yrittää, niin kuin, että ei vaan junnaa jotain samaa, että käy vaan just siellä kuntosalilla tai pelkkää jotain juoksua, kestävyysurheilua, että tekee vähän kaikenlaista, että niin kuin siitä saa parhaan kombinaation mun mielestä. Että lihashuolto, sitten aerobinen ja aina aerobinen tollainen just kuntosali, vaikka juoksulenkit ja lihashuolto, vaikka jooga. Aika hyvä yhdistelmä mun mielestä. Varmasti. Esimerkkinä vaan, että on toki muitakin, mutta kyllä, se, että löytyy ne kaikki eri palat. Huomaa ainakin itse, kun välillä ajatellaan, että nyt mä oon tosi kovassa kunnossa, kun oon käynyt vaikka paljon salilla. Joo. Ja sit menee jonnekin tanssitunnille tai jotain. Ja sit Mulla on itselläni ihan sama, että mä oon nyt aloittanut tuon maantiepyöräilyn. Ja mä luulen, että mulla on hyvä kunto. Mut sitten mä lähdin mun poikakaverin kanssa sitten, että kenellä se hyvä kunto on. Että mulla ei ole siitä tiedä, että sit taas tosta kestävyysurheilusta sillä lailla taustaa. Mä oon käynyt kuntosalilla, mulla on ehkä lihaskuntoa, mut sit kuitenkin, kun mä lähdetään johonkin pyöräilemään, mä oon aivan hikihatussa jossain ylämäessä. Että näin se vaan menee. Että kyllä. Mites sitten sellaisin sun kirjaa, ja just tiedän, että säkin oot paljon tykännyt salilla käydä niin kuin minä, niin mites sitten tää kehonpainoharjoittelu? Ilmeisesti sä oot siitä innostunut nyt myös, että miten ne tavallaan on erilaisia tai mitä niillä on yhteistä? Mä ehkä aikaisemmin panostin enemmän siihen, että mä saatoin niin kuin yksittäisiä lihasryhmiä tai esimerkiksi jotain hauiskääntöä tehdä, mutta nyt mä niin kuin yritän keskittyä kokonaisuuteen. Eli esimerkiksi kehon oman painon harjoittelu, niin sehän perustuu siihen, että monta lihasryhmää valistetaan käyttöön yhdessä liikkeessä. Ja sehän on paljon niin kuin ajallisesti tehokkaampaa, voit tehdä lyhyempiä treenejä. Se on vähintään yhtä tehokasta kuin sä kävisit salilla. Eli periaatteessa sä et tarvitse kuntosali ollenkaan. Kehon oma paino riittää. Mä oon kyllä nähnyt henkilöitä, ketkä on tosi kovassa kunnossa ja ei kykkäy salilla. Ja se voi olla miellyttävääkin, että sä voit ulkona tehdä, missä tahansa mökillä, kotona. Tietysti sun sit pitää tehdä, että se ei riitä, että voisin tässä tehdä, vaan sit pitää tosiaan tuomasta. Joo, itselle ehkä se on niinku yksi iso syy, miksi just tykkää siitä salista, että se on selkeästi se paikka, missä sit tekee aina urheilee. Totta. Mutta toisaalta mun elämän kannalta, ajankäytön kannalta, se olisi paljon fiksumpaa, jos mä kotona niin saisin tehdä. Niin. Mäkin olen tietysti vaan huomannut. Mä käyn salilla paljon, niin kuin on käynyt tässä ilmi. Mutta se, että mä teen siellä aika paljon kehonpainoharjoittelua, sitten mä oon miettinyt, että miksi mä saan tulla tekemään näin, että ei tässä ole mitään järkeä, mutta sitten mä yritän niitä just vaihdella, taas se vaihtelevuus, että se on ainakin mun mielestä ollut se yksi sellainen iso kulmakivi ja oivallus. Joo. Anu Kiiverin kanssa keskustellaan terveydestä, hyvinvoinnista ja ihmissuhteista. Ja sulla oli tämmöinen mahtava quote yhdessä lehtiartikkelissa, että tee se nyt, joskus myöhemmin ei tule koskaan. Ja puhuttiin siitä, että kiirehän on usein se, mikä saa meidät keskittyä ihan väärin asioihin, eikä todellakaan siihen, että miten oikeasti itse voisi hyvin. Ja sitä kautta ehkä saisi myös enemmän aikaa, mutta siinä kiireessä se ei tunnu siltä. Kyllä. Niin mikä sua motivoi ja miten sä itse ylläpidät sen, että sä myös kiireen keskellä muistat priorisoida ja pystyt priorisoida niitä oman hyvinvoinnin asioita? Itsehän jokainen sen kalenterin täyttää, koska mulla on joskus aikoinaan kanssa ollut kalenteri aivan täynnä. Mutta mä oon vaan lähtenyt kerta kaikkiaan siitä, että mitkä on mulle tärkeitä asioita. Ja mulle niinku tärkein asia on terveys. Että niinku, et se, että et mä oon terve ja voin hyvin. Eikä se, että et mulla on kiire ja pää kolmantena jalkana ja stressi, niin kuin tiedät, sä ajaa mut ihan loppuun. Mä oon meinannut palaa loppuun jossain vaiheessa, siitä on nyt jo aikaa, mutta mä tiedän, niinku, mistä mä puhun. Että niinku se, että mikä sulle on tärkeet, mihin sä panostat? Että onko se, että sä saat hirveästi rahaa, että sä teet ihan järjettömiä määriä duunia, vai onko se, että sä oot terveä, sulla on vapaa-aikas, käytät ne sun läheisten kanssa. Et niinku, ja saat ehkä vähän vähemmästä rahaa.
mikä on sulle tärkeintä? Et se on se sellainen kysymys ehkä, että sit mä oon niin lähtenyt ja se on se mun ohjenuora ja sillä mä saan mut motivoitua tekemään näitä asioita. Ja tosta tulee mieleen sellainen quote, että ihmiset aina ensin käyttää vaikka 40 vuotta niiden elämästä siitä, että ne hirveästi haluaa kerätä vaikka omaisuutta, sitten ne menettää terveytensä siinä ja seuraavat 40 vuotta ne käyttää sitä omaisuutta siihen, että saisi takaisin sen terveyden. Kyllä, ihan totta. Tuo on tosi hyvä, tiedätkö? Mä oon miettinyt tähän samaa, että mikä järki? Että mä tiedän paljon tapauksia, nimenomaan yrittäjiä, ketkä tekee niin paljon hommia, että sitten kun pitäisi jäädä eläkkeelle ja päästä nauttimaan siitä, että sä oot kerännyt sitä omaisuutta ja rahaa, niin terveys on mennyt. Kyllä. Pahimmassa tapauksessa on pahempaa, vakavampaa käy, tiedätkö, niin kuin mä tarkoitan, että oikeasti se terveys menee. Kyllä. Niin tiedätkö, että toi on sellainen juttu, mitä jokaisen kannattaisi miettiä, että mikä on tärkeintä, koska sulla on vaan tää hetki, ja jos sä voit nyt hyvin, niin sä voit myös sillä niin kuin tavallaan motivoida itseäsi voimaan hyvin myös tulevaisuudessa, kun sä panostat siihen terveyteesi. Todellakin. Ja sosiaaliset suhteet esimerkiksi ja sosiaalisten verkostojen rakentaminen, niin siihen mä aina sanon, että jokainenhan voi aloittaa koska vaan. Mm. Että se voi niin kuin monetkin ihmiset muuttaa vaikka toiseen maahan ja aloittaa nollasta ja se onnistuu kyllä koska vaan. Mutta on se aika paljon helpompaa, jos vaikka koko uransa ajan pikkuhiljaa rakentaa niitä ja ylläpitää niitä verkostoja. Kyllä. Koska sitten sekin on välillä, mä oon kuullut sitä, että jollain on jotkut isot juhlat tai just niin kuin vihdoinkin voisi ottaa vähän rennommin työelämässä. Joo. Ja sitten just on se tilanne, että hetkinen, ei ole sitä terveyttä eikä ole sosiaalisia verkostojakaan. Ihan totta. Niin mistä sitten nauttii? Niin kun se on aika vaikeaa. Ihan totta. Ja siis mä oon matkustanut itse paljon ja asunut ulkomailla ja näin. Ja se ei tosiaankaan ole ihan helppoa, että aina aloittaa niin kuin alusta tavallaan. Siinä joutuu tekemään hommia tosi paljon. Ja toi on ihan täysin totta. Mä oon samaa mieltä, että pitää myös käyttää aikaa siihen, että just niihin ihmissuhteisiin ja niiden niin kontaktien luomiseen ja uusien kavereiden löytämiseen ja muuta. Että ihmisestä varmaan riippuu, että vetääkö sen kalenterin täyteen niitä sosiaalisia menoja vai työmenoja, mutta ihan yhtä haitallisia ne molemmat voi olla, jos niitä on liikaa. Kyllä. Et monihan hakee sillä sitä sellaista, että mä oon arvokas ja hyvä ihminen, kun mulla on hirveästi menoja, mua kutsutaan. Ja nyt jos mä en mene, niin sit mua ehkä enää kutsutaan. Ja kaikki lähtee siitä, että miten sä arvotat itsesi. Että sä oot arvokas ihminen joka tapauksessa, vaikka sä et joka kissaristiössä käviskään. Kyllä. Mut just toi lepo, että sä otat sen, että se on niinku tyyliin, jos on 24 tuntia. Niin mulla on ainakin silleen, että se on noin 8 tuntia, eli 1/3. Se on sitten mun lepoaika ja mä käytän sen lepäämiseen. Koska se vaikuttaa ihan suoraan siihen, just esimerkiksi liikuntaan ja siihen niihin tapoihin. Että sillä on ihan selkeä, niinku, että se on taas, että sitä kalenteria ei vedä vaan yksinkertaisesti liian täyteen. Sen sanominen olisi tosi tärkeää, koska se, että miten sä voit ketään muuta auttaa, sun pitää ensin auttaa itseäsi, jotta sä voit auttaa niinku muita, tiedätkö, niinku, millä tahansa tasolla. Et niinku ensin se oma hyvinvointi ja sitten muut. Koska jos sä koko ajan vaan, niinku, että joo, mä tuun sinne ja tänne ja mä autan ja muuta, niin sä vedät itse aika nopeasti niinku loppuun. Kyllä. Ja esimerkiksi treffeistä kieltäytymisestä tai sitten ihan sama, onko se kaverijuttu niinku kaverin kanssa kahvittelusta kieltäytymisestä tai muusta tällaisesta, niin tosi monella on se, että se tuntuu vaikea. Niin kuin sanoa kasvokkain, sitten ajatellaan, että se on varmaan helpompi, että sanoo kyllä ja tyyliin lopettaa vastaamasta viesteihin tai jotain tällaista. Mutta eihän se oikeasti ei se ole sille toiselle helpompi, vaan se on niin paljon selkeämpi molemmille, kun saa sen selkeän ei. Ihan siihen. Totta, eikö toi on ihan, koska mun mielestä se on kaikki, jos puhutaan tuosta treffihommasta, niin mun mielestä mieluummin, että jos ei ole kiinnostunut, niin sitten sanoo suoraan, eikä se, että siis se on kaikkein vihoviimisintä, että jättää vastaamatta mitään, että feidaa vaan koko kyllä, homma. Kyllä, niin ehdottomasti. Kyllä tai ei. Että niinku selkeätä kommunikointia ehdottomasti. Kyllä. Loppujen lopuksi vaikka hetken olisi sellainen pieni tuska, niin sen oppii kestämään ja se on molemmille sit loppujen lopuksi parempi kyllä, kuitenkin. Kyllä, olen samaa mieltä. Miten ihmissuhteissa voi saada enemmän hyvinvointia? Onko jotain asioita, mitä sä itse oot niistä oppinut tai muuttanut sun elämän aikana erityisesti, että sen takia, että on huomannut, että on kuormittanut itseä liikaa tai muuta? Joo, ehdottomasti. Mä oon ihan tosi paljon miettinyt noita asioita. Ja mä oon niin kuin sitä mieltä, että ihmisten pitäisi ympäröidä itsensä sellaisilla ihmisillä, ketkä tuo sitä hyvää oloa ja positiivista energiaa, kuin sellaisilla, ketkä niin kuin imee susta kaiken, eli negatiivisuus tai muuta vaan sellaisia hirveän tarvitsevia ihmisiä, jotka vaan aina silloin on yhteydessä, jos he tarvitsee jotain lohduttavaa olkapäätä tai lohduttavia sanoja, niin mä oon niinku sellaiset ihmiset kokonaan tavallaan mun ystäväpiiristä niinku on poistanut tai on vaan yksinkertaisesti niinku päättänyt, että mä haluan sellaisia ihmisiä, ketkä tuo mulle hyvää oloa, kenelle mä voin antaa myös hyvää oloa, koska se aina se ystävyyssuhde on vuorovaikutusta. Se on puolin ja toisin, ei vaan niin, että otetaan. Kyllä, että se on
vähän vaarallinen ajatus, mitä välillä mä kuulen liittyen just ystävyyteen ja ihmissuhteisiin, kun ihmiset on, että eihän siinä pidä laskea, että sellainen on itsekäs ihminen, joka miettii sitä, että pitäisi antaa ja saada. Ja se on totta, jos mietitään niin kuin yhdessä hetkessä. Että eihän sitä tietenkään joka hetki lasketa, että annaksä ja saaksä vai miten se menee. Mutta pidemmän päälle, niin kyllähän se on hyvän ihmissuhteen, hyvän vuorovaikutuksen tärkeä juttu, että molemmat tukee on. Toista, eikä niin, että toinen vaan imee kaiken, mitä saa irti toisesta. Ehdottomasti, ja siis sama koskee parisuhteita mun mielestä. Eihän se niin ole, että toinen vaan antaa ja tekee kaikkensa toisen eteen, vaan se on puoli ja toisen. Mutta ystävyyssuhteessa myöskin, niin toi mitä mä sanoin, niin toi on ihan mun kulmakivi sellainen, mikä on tuonut tosi paljon mulle sit hyvää energiaa. Ja mä oon kuullut paljon näitä niin mun ystäviltäkin, että samanlaisia ajatuksia. Että se on tosi niin kun kuluttavaa, jossa aina vaan joudut antamaan. Et se on kyllä sellainen ehdoton niin kuin juttu, mitä kannattaa jokaisen ajatella. Kyllä. Ja yksi hyvä myös ajatus, että jokainen ihminen on viiden läheisimmän tai viiden ihmisen, ketä näkee kyllä useimmin, niin heidän keskiarvo. Kyllä. Koska sitäkin mä kuulen aika usein, että joku sanoo, että joo, että no en mä oikein tykkää mun työpaikasta, että ne mun kollegat on vähän sellaisia, niin kuin en mä oikein siitä kaveristakaan tykkää, mutta me nyt ollaan kauan tunnettu, niin joo, me nähdään koko ajan ja sitä ajattelee, että en mä anna se vaikuttaa itseeni, että mä oon niin positiivinen ja mukava ja hyvinvoiva ja mä en anna sen vaikuttaa itseeni, mutta sehän vaikuttaa. Kyllä vaikuttaa. Siis ympäristöhän muokkaa ihmistä. Että se, että vaikka sä saisit kotota minkälaiset lähtökohdat, niin se, että ympäristöhän voi tehdä paljon hallaa tai sitten positiivista. Että niinku, et kyllähän se, niinku jos ajattelee, että et mäkin on nyt 44, niin kyllähän mun kaiken näköistä tähän mahtunut tähän vuosien ajalle. Niinku, totta kai se on muokannut mua niinku ihmisenä. Tai sama sulla, niinku, tiedätkö, että et kyllä mä uskon siihen, että se on just se, kenen kanssa sen ajan vietät. Todellakin sitä ei pitäisi vähätellä sitä vaikutusta, ja sitähän ei itse usein huomaa silloin, kun on siinä ympäristössä. Et sen takia mä oon itsekin niin omassa elämässä tehnyt sitä hirveästi, kun jännittävästi on diplomi-insinööri ja nyt koulutan ihmissuhdetaitoja ja sitten on toisaalta tykännyt käydä salilla ja muuta, niin just vähän hyppinyt niissä eri porukoissa, koska sitten niin huomaa vasta silloin sen, että miten joku porukka onkin tosi paljon ajattelee johonkin tiettyyn suuntaan, mitä ei välttämättä muuten huomaisi. Kyllä, kyllä, se on just näin. Mutta sitten yksi, minkä mä oon huomannut, mä oon saanut siitä palautetta, positiivista palautetta vuosien aikana, siitä mä oon tosi iloinen, että mä aina pyrin siihen, että jos mä voin niin kuin pienellä effortilla, että mä en mitään laita tätä hirveitä tiedätkö, määrää niin kuin vaikka duunia, että jos mä voin jollain pienillä jutuilla auttaa jotain, niin mä aina autan pyyteettömästi ilman, että mä todellakaan pyydän siitä mitään. Ja mä oon niin kuin saanut siitä kiitosta, että hei, ihan mahtava juttu, ja se on tullut aina vastaan jossain vaiheessa. Että hei, mä muistan silloin, kun sä autoit mua, että nyt on mun vuoro. Ja se on mahtavaa. Että niin kuin, että mä uskon siihen, että se, minkä taakse jättää edestään, löytää. Että ja toi on sellainen, joka tuntuu yhdistävän mestariverkostoituja. Et se, että pienellä effortilla, kun pystyy tuolla lailla aiheuttaa hyvää mieltä ja auttaa, niin kyllä, käyttää ne tilanteet. Kyllä. Ja sä oot myös sanonut, että olen tehnyt aina sellaista työtä, mikä on tuottanut minulle pelkästään iloa. En tarvitse työstäni lomaa. No itse hyvin suurelta osalta pystyn myös samaistua tuohon, että mulla on ollut tavoite se, että mä en todellakaan halua sellaista työtä, että mä niin kuin odottaisin sitä lomaa. Että mieluummin sit rakentaa siitä työstä sellaisen, että kyllä, mitä haluaa tehdä. Kyllä. Ja tämmöiseen, jotta sä oot pystynyt tähän, ja varsinkin kilpailulla aloilla, niin kuin personal trainer, promootiot, yrittäminen freelancerinä, kirjailijana, niin nämä on aika kilpailutulla aloja, niin siinä pitää olla hyvä verkostoitumaan. Kyllä, niin kyllä. Mistä sä oot oppinut verkostoitumaan? Mitkä sun vinkit siihen olisi ehkä tuoreille yrittäjille? Ensimmäinen numero yksi on proaktiivisuus. Eli se, että aina kun mulla tulee joku idea tai ajatus, niin mä otan yhteyttä. Mä otan heti saman tien, mä lähetän viestiä tai mä soitan. Ehkä tänä päivänä lähetän sähköpostiin justiinsa tai jonkun viestin. Ja aika usein se on tuottanut tulosta, eli se proaktiivisuus, että jos sä saat jonkun idean, sä lähdet sitä työstämään eteenpäin. Et ensin on unelma, ja sit se unelma pitää laittaa niinku tavallaan toteutumaan. Eli se on mun niinku sellainen ohjenuora, mitä kannattaisi lähteä. Niinku. Ja just se, että varsinkin aloittelevana yrittäjänä, niin ottaa niinku neuvoja sellaiset, ketkä on pidempään ollut alalla, ja just käy noissa verkostoitumistapahtumissa ja kouluttaa koko ajan itteensä, ja käy erilaisen luennoilla ja muuta. Niin ne on sellaisia, siellä tapaa sitten sellaisia omahenkisiä ihmisiä, saa inspiraatiota. Et ne on ehkä ne mun niinku sellaiset vinkit. Proaktiivisuus, erittäin tärkeä, ja Suomessa varsinkin sillä pääsee aika pitkälle. Kyllä, koska kyllä, se on ihan jännittävää, kuinka pientäkin proaktiivisuutta pidetään aika usein aika poikkeuksellisena, koska ihmisillä on enemmän tapana se, että vähän kattellaan. Ja, tosi monen usein mä saan sitä kommenttia, kun mä oon tehnyt vaikka saman, että laittaa viesti jollekin, kysyy jonkun pikkuasian, niin tosi usein mä oon saanut sitä kommenttia, että no mistä sä tunsit sen? Sitten mä oon silleen, että
No mä ajattelin, että se on mielenkiintoinen tyyppi. Mä laitoin viestiä, joo, että niin kun, ei niin kun tarvii etukäteen tuntea, että sä voit tutustua. Kyllä, et kyllä. Se on yksi sellainen, mitä niin kun ehdottomasti kannattaa tehdä. Ja sitten toi, että silloin kun laittaa sen pienen viestin, niin eihän niiden kaikkien asioiden myös tarvii mennä loppuun asti. Ei tarvii. Et se on ehkä sellainen, että osa miettii vähän liian pitkälle siinä, että pystyykö mä vaikka nämä kaikki 10 projektia toteuttaa. No sä niin kun kyset 10 projektista ja toteutat niistä ehkä 3. Niinhän se aina menee. Se menee just näin nimenomaan. Mutta tosiaan toi, että se on ehkä sellainen, mitä voisi tehdä enemmänkin täällä Suomessa. Että turha niin kun tavallaan olla liian ujo, että rohkeasti vaan ja reippaasti, niin kuin, että ei, mitään ei saa, jos ei niin kuin pyydä tai kysy. Tai siis totta kai joskus joo, kysytään tietenkin multakin päin asioita, mutta aika paljon se on mennyt niin, että mä oon itse ilmassut kiinnostukseni jotain asiaa kohtaan. Ja sen verran mä haluan vielä tuohon noin niin kuin tarkentaa, että itse asiassa mun yrittäjyys aikoinaan niin lähti siitä, että mä en ollut tyytyväinen työnantajan palveluksessa. Mä en tykännyt siitä, että mulle sanottiin esimerkiksi näin, että älä kysele, mikä tämä juttu on, tee se vaan, että se on sun työ. Ja silloin mä muistan, se oli sellainen, niin kuin sellainen lausema, että tämä loppu tähän. Nyt mä olen tekemään just sitä, mitä mä itse haluan, ja mä tiedän tasan, mitä mä teen. Et niin kuin, että se lähti siitä, että en mäkään ihan aina niin kuin ihan parikymppisestä ole aina tehnyt ihan mitä mä oon halunnut. Mutta sen jälkeen kyllä, että mä oon päättänyt, että se on mun prioriteetti, että se työ on sellaista, mä tykkään siitä, nautin siitä. Mä saan usein semmoisen kysymyksen, että joku ihminen ajattelee, että hänen elämässä ongelma on se, että kun hän ei osaa heti puhua syvällisistä aiheista. Mutta ei se ole oikeasti kenenkään ihmisen ongelma, vaan enemmänkin silloin se ongelma on se, että puhuu liian vähän niistä sellaisista pinnallisista tai kepeistä aiheista. Kyllä. Koska niiden kauttahan aina sit pääsee nimenomaan, sinne syvällisiin. Nimenomaan. Että toi on, että just tuollainen small talk, niin sehän on ainahan on sanottu, että suomalaisista oikein osaa. Mä en nyt tiedä, mikä tänä päivänä, mutta ehkä se on edelleenkin vähän sitä. Että rohkeasti vaan, että ei sen tarvitse tosiaan olla heti sellaista syvällistä. Että mä henkilökohtaisesti mä tykkään tosi, niin kuin, että jos menee nopeasti keskustelut niin kuin syvällisiksi, niin se jotenkin kertoo siitä ihmisestä, että se on aika avoin. Mutta myöskin, niin miksei aloittaa sillä lailla kevyesti, että se voi johtaa mihin tahansa. Kyllä, ja usein ne ei todellakaan ole tämmöiset vaihtoehtoiset, että puhun syvällisiä tai puhun small talkia, vaan ne on vähän tälleen, että en puhu yhtään mitään, puhun syvällisiä ja small talkia. Joo, kyllä, niin on. Ihmiset ihan turhaa yrittää lajitella ne semmoisiin kategorioihin, mitä ne ei oikeasti mene, koska usein ne, ketkä menee kaikista syvimmälle, kaikista nopeammin, on myös niitä erittäin hyviä small talkkaajia. Kyllä, ehdottomasti, olen samaa mieltä. Se on monissa porukoissa täysin normaalia käytöstä, mutta sitten just jos on se oma kupla, että on ehkä jossain porukassa, missä ei ole tapana jutustella ihmisille hyvän tuulisesti ilman mitään syytä ja ilman mitään viinaa ja näin edelleen, niin sitten se tuntuu oudolta. Joo, kyllä. Eikun se on nimenomaan se tottumiskysymys ja se, että pitää siitä omasta pienestä boksesta vaan niinku ajattelee niinku boksen ulkopuolella, niin se on myös sellainen homma, että suosittele. Kyllä. Entä sitten, sä oot niin mahtavan rohkeasti mennyt just niiden omien tavoitteiden perässä ja oot ulospäin suuntautunut ja tälleen, niin onko sä ollut vaihto-oppilaana tai asunut nuorempana jo pitkään ulkomailla? On itse asiassa. Mä oon ihan niin kuin, mä olin työharjoittelussa, olin aikoinaan hotellissa tuolla Gibraltarilla. Ja sit mä oon ollut niin kuin vaihdossa Hollannissa ja mä oon reppureissannut Australiassa ja myöhemmin viime vuonna itse asiassa asuin siellä vuoden. Ja et mä oon tosi paljon, mä oon Balilla asunut 1,5 vuotta. Et mä oon ja sit lisäksi matkustanut tosi paljon. Et kyllä se on tehnyt, avartanut niin kuin, ja tiedätkö, tehnyt niin kuin rohkeammaksi ehdottomasti. Suosittelen kyllä kaikille. Kyllä, musta tuntuu, että se on aika yleensä semmoinen, toinen on myyntityö. Myyntityö ja tämä ulkomaan reissääminen on se, että ne aika usein löytyy ihmisten taustalta, löytyy, jotka on hyviä verkostoitumaan kyllä. Ja ketkä on hyviä niin kuin avaamaan keskusteluja ja toteuttaa heidän haaveita ja muuta tällaista. Kyllä. Niin ulkomailumatkustelu, myyntityö, aluksi voi olla molemmat haastavia, mutta niihin tottuu ja niistä nauttii ja sitten se on upeata, kun saa ne mahtavat kyvyt sieltä. Ei kun ehdottomasti. Ja siis mähän on tehnyt paljon noita promootioita silloin aikoinaan, kun mä pyöritin omaa promofirmaa. Mähän tein vuosi ja mä olin messuilla töissä. Niin siellä mä niinku opin niinku sen läpileikkauksen suomalaisista, tiedätkö, että minkälaisia suomalaiset on. Ja ne on sellaisia, että niille pitää mennä juttelemaan. Taas tämä proaktiivisuus. Jos mä oon messuosastolla, mä menen juttelemaan niille ihmisille, enkä seisoskele siellä kauniina, niinku, että minä tässä nyt edustan. Ei. Mä oon edustamasta tuotetta, mä myymässä sitä. Kyllä. Minua, niin kuin sekin taustani on kyllä. Mä oon aika hyvä myynti- ja markkinointityössä. Että se on mahtavia kykyjä sekä töissä että vapaalla. Kyllä. Yes. Kiitos Anu. Huikeita juttuja. Tässä käytiin melkein koko elämä läpi. Eli hyvinvoinnista, ihmissuhteista, terveydestä, yrittäjyydestä. Toivottavasti tästä tuli hyvää vinkkiä ja nautitaan kesästä.
Moikka! Moi moi!